Startupeissa on ihan maagista se, että tammikuussa saatat istua kahden tyypin kanssa alas ja keskustella, että mitä me voitaisiin tehdä tulevaisuudesta. Ja toukokuussa sä oot saattanut nostaa X määrää rahaa ja pystynyt palkkaamaan ekat osat sitä tiimiä. Ja syyskuussa sä saatat niin kuin launchaa ekan version jostain sun tarjonnasta. Ja tammikuussa sulla saattaa olla niin kuin tuplaantunut sun organisaatio. Tällä viikolla FutuCastissa on erittäin Zen-meininki, koska jakson yhteistyökumppanina on Yusuf Zendrinks. Yusuf Zendrinks on uusi suomalainen juomayhtiö, joka kehittää Zen-juomaa vastalääkkeeksi modernille kiireelle ja stressille. Yusuf löytyy Suomesta noin 250 myymälästä ja parhaiten sen löytää S-Markettien ja Prismojen juomahyllyistä ympäri Suomen ja myös monesta raflasta ja kahvilasta. Tulevaisuudessa mukaan astuu kannabinoidi CBD:tä sisältävä Zen-juoma, mutta tässä kohtaa odotellaan vielä EU-lainsäädännön valmistumista ja markkinan aukeamista sen osalta. Menkää tsekkaamaan Instagramista Yusuf Drinks eli Yusuf Drinks ja lähtekää seuraamaan meininkiä. Tämän viikon loppuun mennessä tulleiden uusien IG-seuraajien joukosta Yusuf arpoo 3 voittajaa, josta jokainen saa itselleen keissin Zen-juomaa. Ja heidän Instagram-tilin linkki löytyy jakson kuvauksesta. Nyt mennään jaksoon. Tervetuloa takaisin uuteen FutuCast-jaksoon. Täällä on tällä kertaa vaan yksi hosti, Isak sähläili jakson nauhoitusajankohtana jotain maisteriopintojuttuja Köpiksessä, mutta mun nimi edelleenkin William von Dapalen ja tänään siis one-on-oneina vieraan kanssa. Meillä on tullut FutuCastin vieraaksi tällä kertaa Miklu Silvanto. Tervetuloa. Kiitos. Koska päästä juttelemaan tällä 13. päivä perjantai ensimmäistä kertaa podcastiin. Just niin, sä sanoit, että se on eka podcasti, mikä mun mielestä on jännää, koska sulla on tosi mielenkiintoinen tausta ja sä teet tosi paljon mielenkiintoisia asioita, niin yllättävää kyllä, niin joko sä oot ollut tosi vaikea saada vieraaksi jonnekin ja me ollaan täysin etuoikeutettuja, tai sitten tätä ei ole vielä tajuttu, miten paljon hyviä juttuja sulla on kerrottavana. Mutta se on vähän niin kuin yhdistelmä Applen erittäin niin kuin matalan profiilin ja korkean salaisuusasteen politiikkaa niinä vuosina ja sitten toisaalta omaa fokusta niin kuin yrittää tehdä hommia niin kuin mahdollisimman korkealla tasolla, mutta poissa julkisuudesta, että on nyt vähän sitten tässä tämän pandemian aiheuttamien niin kuin muutosten ja mahdollisuuksien kautta niin kuin todennut, että jotta maailmaa pystyy johtamaan vähän uuteen suuntaan, niin vähän erilaiset äänet joutuu siihen keskusteluun osallistumaan, ja sitä kautta tullut itsekin vähän julkisuuteen enemmän esiin. Just niin, joo. Sä oot tehnyt mielenkiintoisen tosi kansainvälisen uran, niin mä ajattelin, että voitaisiin lähteä ihan siitä liikkeelle vaan, ja jos sä haluat kertoa kuuntelijoille vähän, että mitä kaikkea sä oot ehtinyt tässä viime vuosina tehdä. Joo, no mä oon viimeiset 10 vuotta ollut Jenkeissä ja sitten siinä välissä olin Suomessa perustamassa semmoista aivan muotoilustudioa ja sitä ennen opiskelin myös Lontoossa. Ja ehkä mulla se niinku nuorempana se liittyi siihen, että halusi olla siellä, missä omaa tekemistä voi kaikkein kovemmalla tasolla niinku harjoittaa. Ja varsinkin toi Applen niinku design-tiimi on teollisen muotoilualalla semmoinen aika niin kuin legendaarinen ja aivan uniikki mahdollisuus harjoittaa sitä työtä. Ja siitä jenkkietapista mun meni 8 vuotta siinä tiimissä, ja se oli myös syy sinne Amerikkaan tai sinne San Franciscoon muuttamiseen. Just niin. Miten vaikeaa sun mielestä Suomesta on ponnistaa oman alansa tämmöisiin merkittäviin maailmanluokan tiimeihin, esimerkiksi nyt teollisessa muotoilussa, mutta ylipäätänsä, jos me katsoo bisnestä tai tekkiä tai mitä tahansa, niin meillä on paljon fiksuja ihmisiä Suomessa, mutta tuntuu kuitenkin, että ei meillä ihan hirveästi tämmöisiä kansainvälisiä ihan huipputason tiimeissä työskennelleitä ihmisiä ole. Joo, no siis se on, sanotaan sille, että Suomi on aika niin kuin neutraali varmaankin siinä niin kuin taustottajana, että ei siitä mitään haittaa ole, mutta ei siitä mitään suurempaa hyötyäkään ole. Ja sitten toisaalta se, että suomalaisia on niin vähän, niin kuin mainitsit, kansainvälisissä huipputehtävissä, niin se myös vähän vaikeuttaa sitä, että
että jos kun kuitenkin niin kuin suhteet ja erilainen niin kuin networkki niin kuin useimmiten mahdollistaa niitä läpimurtoja ja uusia asemiin siirtymisiä. Niin, nimenomaan. Nyt taas pätkästä. Joo, vähän pätkästä tuossa, mutta nimenomaan, eli tavallaan siitä tulee semmoinen itseään jotenkin, tai siis tulee semmoinen hyvä positiivinen kierre tietenkin, että mitä enemmän suomalaisia olisi siellä, niin varmaan sitä arvostus nousisi ja ymmärrys siitä, että täältä tulee paljon kovaa osaamista, kun meillä on tosi hyvä kuitenkin lähtökohtaisesti hyvä koulutustaso, meillä on hyviä yliopistoja, toki ehkä ei kansainvälisessä vertailussa sitten kuitenkaan verrattuna siihen, miten hyvä meidän peruskoulujärjestelmä on, niin meillä on yllättävän vähän huippuyliopistoja, sen voi myös niin peilata. Niin, mutta varmasti sitä mukaan, kun tulee kovia suomalaisia maailmalle, niin ne vähän niin kuin on tämmöisiä uraa uurtavia sitten muidenkin kannalta. Ehdottomasti, ja sille on niin kuin omassakin taustassa sellaisia roolimalleja ollut, että esimerkiksi se Royal College of Art, missä mä opiskelin maisteriksi, niin sinne oli aikanaan lahdenmuotoilu, niin sitten tietysti moni mennyt opiskelemaan, ja varmasti jokainen tämmöinen niin kuin aiemmin kuultu tarina silleen niin kuin vaikutti siihen, että se tuntui täysin mahdolliselta, ja ehkä se on myös osaltaan semmoista, mitä itse toivoo, että voi ainakin siinä teollisen muotoilun viitekehyksessä olla myös vähän roolimalle, että Suomesta voi ponnistaa kyllä ihan mihin vaan duuniin, ja se pitää vaan niin kuin tietyllä tapaa se työ käydä tekemässä, ja ehkä vähän ne kannukset ja networkit maailmalla niin kuin hankkimassa, että kyllä se esimerkiksi se Royal College of Art -tausta on ollut semmoinen niin kuin tietty vetoapu siinä, että sitten kun mä siellä olin haastattelussa, niin selvisi, että siinä meidän pienessä tiimissä oli, niin kuin, olisinko mä ollut viides tyyppi, joka on sieltä RCA:sta valmistunut, että mä sitä etukäteen tiennyt, mutta sillä lailla sekin on omalta osaltaan ollut vähän niitä ovia avaamassa. Niin, nimenomaan, ja piti just tulla siihen, että ei sinne kuitenkaan varmaan vaan marssita, mutta ei sinne marssita, vaikka sä olisit Jenkeissä opiskellut tai näin, että minkälainen niin kuin tavallaan se tie on, että tietenkin koulutus painaa ja aikaisempi työkokemus, mutta minkälaista esimerkiksi on joku Applen haastatteluprosessi ylipäänsä? Miten niin kuin lähtee lähestyä noin iso firma, joka varmasti saa aika paljon hakemuksia? Joo, no se, joo, se on toki muuttunut paljon tässä 10 vuotta sellainen pitkä aika, ja Applekin on kasvanut aika paljon 10 vuodessa, ja sanotaan, että hirmu perusteellinen ja tosi niin kuin henkilökohtainen, ja se on ehkä semmoinen iso kulttuuriero. Mä olin sen jälkeen vähän aikaa Airbnb-duunissa, ja siellä oli kyllä sillain aika sama homma, että yleisesti ottaen niin kuin jenkkikulttuurissa panostetaan huippulahjakkaisiin työntekijöihin ihan yhtä paljon ja yhtä suurella fokuksella kuin, niin kuin yritysjohtajiin, ja se näkyy paitsi ehkä tietyllä tapaa niiden parhaiden tyyppien niin kuin kompensoinnissa, niin myös niiden asemassa yrityksissä, koska siellä jotenkin niin kuin ymmärretään se, että yksi työntekijä voi keksiä yritykselle niin kuin miljardien arvoisia ideoita, jos se on niin kuin oikeassa roolissa ja oikealla lailla mahdollistettu, ja että se on hirvittävän arvokasta, ja että sitä kannattaa, sellaista osaamista, jotka semmoisia harppauksia pystyy tekemään, niin kannattaa paitsi haalia, niin kuin sitouttaa, ja aina ei tarkoita sitä, että jos jollain on äärimmäisen hyviä ideoita ja kykyjä yhdistellä asioita ja suunnitella asioita, niin niiden kannattaa niin kuin sit tavallaan pakottaa myöskään johonkin johtotehtäväsapuna, mikä on sekin ehkä vähän niin kuin Euroopassa niin kuin harvinaisempaa, että sä voit tehdä huippu-uran korporaatiossa ja koko ajan ikään kuin tavallaan yletä sun vastuussa, vaikka sulle ei välttämättä sitten niin kuin tittelit tai niin kuin tiimit, jotka sulle reportoi, niin tarvitse kasvaa. Joo. Mikä tekee Applesta niin huikean hyvän? Niin kuin sanoit, niin no, Apple on vanha firma, mutta viimeiset 10 vuotta on ollut aikamoista matkaa etenkin iPhonein lanseeramisen jälkeen, niin jotenkin tuntuu, että firma on lähtenyt ihan vielä uuteen lentoon, tietenkin saanut isosta globaalista markkinasta tosi ison markkinaosuuden, mutta miksi Apple on niin hyvä? Mitä ne kompetit, se on varmaan laaja kysymys, mutta miksi ne voittaa tämän pelin tällä hetkellä monella alalla? No, toki niin kuin siis
kaikki lähtee jollain lailla, niin jokaisen yrityksen tarina jollain lailla lähtee niistä perustajista ja siitä, että millaiset arvot ja millainen tekeminen on niin kuin tullut luonteiseksi hyväksytyksi ja kannustettavaksi osaksi niin kuin yrityksen kulttuuri. Jos haluaisi katsoa laajemmin, niin ei pelkästään Apple, jos haluaisi katsoa näitä tämmöisiä niin kuin eniten voittaneet teknologiayrityksiä viimeisen 10 vuoden aikana, niin siellä on aika paljon tämmöisiä niin kuin common nominators, jotka liittyy siihen, että siellä on niin kuin omistauduttu tekemään äärimmäisen hyvin asioita. Ja siellä on ymmärretty tietyllä tapaa semmoinen niin kuin laadukkaiden ja nopeiden päätösten täysin kriittinen rooli niin kuin yritystoiminnassa. Mä oon niin kuin joissain erilaisissa projekteissa keskustelussa yrittänyt aina sitä tuoda esiin, että ne teknologiayritysten niin kuin isoin common denominator on se, että ne pystyy tekemään laadukkaita päätöksiä todella nopeasti ja koko se organisaatio on omistautunut tekemään asiat äärimmäisen laadukkaasti. Joo, nimenomaan. Ja varmaan paljon on nimenomaan sitä kulttuuria, mitä Steve Jobs sinne rakensi siihen firmaan. Niin, sä ehdit työskennellä siellä sekä niin kuin tavallaan Steve Jobsin vetovastuualla, että sitten sen jälkeen, kun Tim Cook otti ohjat käsiin. Oliko se, miten vaikea paikka se oli yritykselle, kun tämä vaihto tuli, vai pärjäskö, oliko ne arvot jo niin syvällä, ja Tim Cook oli ollut niin kauan siinä firmassa jo, että tavallaan se jatkumo jotenkin tapahtui aika luonnostaan. No, kyllä se oli niin kuin varmasti malliesimerkki siitä, että miten jatkumo voi yrityksissä tapahtua, jossa niin kuin on niin kuin valmennettu sitä seuraavaa päättäjäpolvea pitkän aikaa, ja kaikki yleisesti ottaen Apple on niin valtava vahva kulttuuri, että Applen eri osat ymmärtää silleen intuitiivisesti niin kuin, että sen konsepti, että mikä on niin kuin oikea tapa toimia missäkin tilanteessa. Että voi sanoa, että joo, että siihen oli varmasti valmistauduttu hyvin sen tapahtumahetkellä, ja sitten voi toisaalta sanoa, että sitä oli sitä työtä tehty silloin 30 vuotta sillä, että oli niin vahva yrityskulttuuri. Ja semmoinen, niin kuin, kun mä puhun yrityskulttuurista, mä ehkä tarkoitan sillä tämmöistä niin kuin työntekijän luonnollista tapaa toimia tietyllä tavalla tilanteessa kuin tilanteessa. Et ei pelkästään semmoisissa tilanteissa, missä pomot on paikalla, vaan että kun työntekijällä on joku haaste tai ongelma, miten se toimii niin kuin tälleen vaistonomaisesti. Ja Applellä se on mun mielestä niin kuin aivan niin kuin huikean kovalla tasolla, että miten yleisesti niin kuin tiedostettu se niin kuin Applen tapa toimia on. Niin nimenomaan joo, se on jännää, miten noin isossa organisaatiossa voi kuitenkin saada asiat toimimaan niin laadukkaasti. Olit sä missään tekemisissä ikinä Steve Jobsin kanssa? Mä tiedän, että tämän, niin kuin, jotain hänestä on lukenut ja näin, ja hän oli vissiin myös niin kuin designista. Hän oli designissa erittäin hyvä, ja hän oli paljon ymmärrystä siitä, mutta totta kai valtava organisaatio, ja mä en tiedä, miten hän on ollut ja missä tiimissä olet tarkalleen ollut. Mutta. Mä oon ollut siis siinä Johnny Ivin design-tiimissä. Et mä oon niin kuin Johnin kautta ollut aika keskeisessä roolissa, mutta niin kuin se kuuluu siihen Apple-osaan, että semmoisesta sisäisestä toiminnasta ja ihmissuhteista ei kauheasti julkisuudessa puhuta. Just niin, joo. Niin, Johnny Ivan on tietenkin ihan legenda designeri, mutta jos miettii silleen, että mikä tekee, mitä on hyvä design ja mitä... Miten, niin kun, koska nyt viime vuosina on, tai sitä on varmaan puhuttu kauan, mutta tuntuu, että se on nyt noussut taas vähän muodiksi. Puhutaan niin teollisesta muotoilusta, mutta nyt puhutaan myös paljon palvelumuotoilusta ja siitä, että miten kaikkia niin muotoillaan kokemuksia ja ylipäänsä koko yrityksen toimintaa. Ja tämmöistä niin muotoiluajattelua on alkanut tulemaan siihen tapaan, miten bisneksiä johdetaan. Ja se vaikuttaa ihan hyvältä asialta, ja tämän ympärillä on muodostunut paljon
konsulttitoiminta. Mäkin olen itse toiminut niin kuin palvelumuotoilina eri projekteissa. Mutta mitä niin kuin sun mielestä ylipäänsä design-ajattelu on? No, se on monta asiaa ja ehkä mä aloittaisin sille, että on tärkeää, että se on vain osittain ajattelu ja aika paljon suuremmalta osalta niin kuin tekemistä ja mallin rakentamista ja kokeilemista ja observointia ja sitten toki niin kuin ajattelua näiden eri asioiden semmoisena niin kuin rihmastona. Mulle muotoilu on soveltuvien ja kauniiden ratkaisujen laatimista ihmiseen ja jonkun keinotekoisen väliin, että varsinkin kun mä oon itse toiminut niin paljon teknologian niin kuin parissa, että se on se, miten mä mallinnan niin kuin suunnittelijan tekemistä, koska siitä syntyy sitten loppujen lopuksi se tapa, millä ihmiset sitä uutta teknologiaa käyttää, niin se on toki äärimmäisen arvokasta ja se on kyllä sillä ironista ja huvittavaa, että sitä keskustelua niin kuin vieläkin käydään vähän silleen rämpien, että mikä on niin kuin muotoilun rooli yritystoiminnassa ja vieläkin se semmoinen oman ammattikunnan niin kuin kipuilu siitä, että voi kun me ei saada riittävästi huomiota tai meillä on riittävän senioreissa positioissa on käynnissä huomioiden, että kaikkien näiden maailman arvokkaimpien yritysten tekemistä ja arvoa ajaa niin vahvasti suunnittelu. Niin, nimenomaan. Joo, ei se on niinku, se tuntuu semmoiselta aika hyvältä ajatustyökalulta kaikkeen. Se on jotenkin sen kautta huomaa, miten kokonaisvaltaisesti, tai se tulee helposti ja nopeasti tuntuu, että siitä tulee semmoinen kattotermi tavallaan, joka sitten pystyy nimenomaan ohjaamaan. Et ihan sama, jos alat ajattelee sitä kautta, että sä niinku suunnittelet ja testaat ja niinku datan perusteella sit parannat ja muuta vastaavaa, niin yhtäkkiä huomaa, että se on ihan sama, että onko se joku fyysinen tuote vai onko se joku palveluprosessi vai onko se joku nettisaitti, niin kaikki tulee takaisin tavallaan vähän siihen jotenkin. Ja sitten kun se sanoo tolleen äänen, niin miettii, että mitä muita tapoja on, tavallaan ajatella niin asioita. Joo, no se on just näin, ja ehkä toki on sitten näitä koulukuntia, missä niinku tekeminen ja ajattelu on eristetty, ja sitten yleensä sä tiedät yrityksen, joka tulee niin kuin yrityksen, jolla tulee olemaan vaikeaa, niin tunnistaa usein esimerkiksi siitä, että niillä on innovaatiojohtaja tai niillä on jotain tämmöisiä termejä, jotka tarkoittaa sitä, että ne ei niin kuin oikein enää tiedä, mikä niiden tämmöinen proaktiivinen rooli tulevaisuuden tekemisessä oikeasti on. Ja kyllä minua ihan samaa henkeä vähän aina huvittaa ja mielenkiinto herättää niin kuin myös tämmöinen, niin kuin, että on joku strategiaosasto. Ja mulle siinä vaan tulee aina kysymys, että no mikä sitten niiden kaikkien muiden organisaation ihmisten, jotka tekee jotain asiaa siellä rooliin, jos tavallaan tulevaisuuden tekeminen on niin totaalisesti ulkoistettu. Ja sitten käänteisesti, että jos sulla ei ole niin kuin hands-on ymmärrys niin kuin niistä materiaaleista, prosesseista ja teknologioista, kenen kanssa mitä sä muokkaat, tehdäksesi jotain arvokasta ja tehdäksesi jotain, jota ei vielä olemassa, niin jos sulla ei sitä hands-on osaamista, niin miten sä voit niinku uskottavasti sitä tehdä, ja et sä oikein voikkaa. Ainakin nämä kaikki niinku isommat teknologiayritykset on hyvä esimerkki siitä, että ei niillä ole erikseen mitään niinku innovaatiojohtaja tai strategiafunktio, että siellä on vaan niinku tyypit, joiden työ on niin kuin suunnitella seuraava versio tai seuraava tulevaisuus tai seuraava teknologia ja ne tekee sitä strategiaa ja taktiikkaa ja toteutustyötä samat ihmiset. Niin, se tuntuu, että se on jotenkin integroitu osa sitä, että joka päivä pitää varmaan vähän kyseenalaistaa omaa olemassaoloa ja tavallaan sitä tuotetta ja ei varmaan tule liian hyvää oloa ikinä. Tai niin ulkopuolisena miettii, että niin varmaan Applessakaan, niin vaikka varmaan ollaan ylpeitä omasta tekemisestä, niin tuntuu kuitenkin silleen, että sielläkin varmaan mietitään jatkuvasti, mitä voi kehittyä, koska muuten käy varmaan helposti kyllä silleen, että takkiin tulee, että kilpailu on aika paljon kuitenkin näillä tietyillä aloilla. Joo. Siinä sä sanoit tuossa kaksi tärkeää asiaa. Integrointi on niin kuin se on niin kuin oikeastaan niin kuin kaiken avain, että miten ne asiat integroituu yhteen sekä siinä tuotteessa että niissä organisaatioissa.
Ja sitten toinen on se, että niin mä itsekin mallinsin ja niin mä itse koen, että siisteintä siinä, että sä sait projekti valmiiksi Applella, oli se, mitä sä olit oppinut. Ja se into, millä sä pystyt päästä tekemään sitä seuraavaa projektia, koska nyt sä osasit juttuja, sä oot kekannut juttuja, mitkä ei aiemmin ollut mahdollista ja on vaan nyt mahdollista, koska sulla on se osaaminen, ei vaan yksilönä, vaan niin kuin ryhmänä ihmisiä. Te olette oppinut jotain, mikä on hirmu vaikeaa ja arvokasta ja mielenkiintoista. Ja sitten se on ollut aina niin kuin tosi makeaa, no niin, että mitäs me nyt tehdään, kun me opittiin nämä ja nämä ja nämä jutut tässä edellisessä projektissa. Niin, just niin. Voinko mä kysyä tähän väliin? Moi, tässä tuottaja Samuel Happonen. Mä itse tuun kanssa teollisen muotoilun taustalta, mä opiskelin itse myös. Ja sä sanoit tuossa, että sä oot näistä eri projekteista, niistä se suuri juttu on tullut se, mitä sä oot oppinut. Sulla on laaja kokemus näistä, no, Appleltä ja Airbnbiltä. Mitä on ollut sulle jotain semmoisia henkilökohtaisesti isoja oppitunteja, mistä sä oot kokenut, että sä oot saanut hirveän paljon arvoa? No mä oon sillä lailla kyllä niin kuin addiktoitu oppimiseen ja ehkä mulle niin kuin kattoteemana semmoinen niin kuin mielenkiintoisin oppi on ollut semmoinen niin kuin radikaali yksinkertaisuus ja niin kuin tavallaan tunnistaa se, että äärimmäisen niin kuin yksinkertaiset prinsiipit ja toimintamallit ajaa kaikkien huippuorganisaatioiden tekemistä. Et se on ollut semmoinen oppi, mikä on ollut tosi mielenkiintoista havaita, että mitä enemmän oppii ja kun sä tapaat niin kuin maailman parhaista korisjengistä erikoisjoukkojen sotilaisiin tai Applen teollisen muotoilun tiimiin, niin sä et jollain lailla ymmärrät, että kaikkien joku semmoinen niin kuin yhdistävä voima on se, että yksinkertaisuus on niin kuin äärimmäisen arvokasta. Ja se ehkä on niin kuin heijastuma siitä, että jos sä teet asioita, jotka on kompleksisia, niin jos et sä pysty oppimaan kaikessa niin kuin mahdollisimman yksinkertaista lähestymistapaa, niin sä et tuu hallitsemaan ikinä sitä kompleksisuutta menestyksekkäästi. Mutta toki siinä on myös matkan varrella tullut niin kuin opittu ihan valtavasti niin kuin huippuihmisiltä niin kuin tapaa ajatella tai tapaa johtaa muita ihmisiä tai tapa observoida tai tapa kyseenalaistaa itteensä. Ja ehkä niin kuin, mä oon silleen itse miettinyt sitä, että varmaan niin kuin ainakin oman niin kuin tietyn pärjäämisen pohjalla on ollut se niin kuin äärimmäinen fokus siihen jatkuvaan niin kuin oppimiseen ja kehittymiseen ja että se ajaa niin kuin loppujen lopuksi kaikkea ja että on pystynyt niin kuin, kun on ollut jonkun, Johnny on hyvä esimerkki siitä, kun Johnny oli 8 vuotta mun suora esimies ja vieläkin ollaan niin kuin tekemisissä, niin kuinka paljon mä oon vaan Johnilta oppinut vaan observoimaan sillä, että mä oon huomannut, että ajaa, että se hanskas tämän kompleksisen tilanteen tälle, onpa mielenkiintoista, että taidanpa itsekin kokeilla tätä samaa metodia, kun se selvästi toimii hyvin. Onko jotain, mitä sä itse et ole vielä oppinut, mitä sä haluaisit oppia tässä design-maailmassa? Joo, on paljon ja niin kuin, se on niin silleen jatkuvaa ja tietyllä tavalla niin kuin vähän kliseisesti, että mitä enemmän oppii, niin sitä enemmän hiffaa, että on niin kuin vielä opittavaa. Ja tällä hetkellä minua äärimmäisen paljon kiinnostaa nimenomaan niin kuin kokonaisten yritysten suunnittelu. Mä teen tällä hetkellä paljon startuppeen kanssa hommia. Ja siinä on kaksi syytä, miksi ne kiinnostaa. Yksi on se, että sä suunnittelet niin kuin sellaisen konteinerin niin kuin rakentaa organisaatioon ja rakentaa yrityksiä ja luoda jotain niin kuin ihmisten ja sen yrityksen väliin. Ja sitten toinen asia, otapa hetki, tässä tulee tällainen pieni luova breikki. No niin, tervetuloa takaisin. Jatko, kiitos. Tämä on myös tämä, mitä mä oon oppinut, on tämä faijan roolin ja niin kuin, muotoilijan roolin yhdistäminen. Niin mä puhuin siitä niin kuin startupista, miksi ne on niin kiinnostavia, niin yksi on se, että sä rakennat sitä kokonaisuutta ja sä mietit siinä kaikkeen sitä, että mikä on se niin kuin soveltuva, niin kuin englanniksi niin kuin appropriate
niin kuin ratkaisu erilaisten asioiden väliin. Mutta se, mikä minua erityisesti kiinnostaa startupeissa, on se, että sä meet semmoisella niin kuin reippaalla, hyvällä niin kuin syklillä semmoisten niin kuin fundamentaalisten, positiivisten muutosten läpi. Et isoissa yrityksissä on kuitenkin, niin kuin niissä on projekteissa on tietty elinkaari, mutta startupeissa on ihan maagista se, että tammikuussa saatat istua kahden tyypin kanssa alas ja keskustella, että mitä me voitaisiin tehdä tulevaisuudesta. Ja toukokuussa sä oot saattanut nostaa X määrää rahaa ja pystynyt palkkaa ekat osat sitä tiimiä. Ja syyskuussa sä saatat niin kuin launchaa ekan version jostain sun tarjonnasta. Ja tammikuussa sulla saattaa olla niin kuin tuplaantunut sun organisaatio. Se on mun mielestä niin äärettömän niin kuin inspiroivaa ja motivoivaa ja vaikeaa, että miten sä pystyt niin kuin tämmöisessä jatkuvasti muuttuvassa niin kuin sequencing pelissä olla hyvä. Ja se on ehkä semmoinen, mitä mä myös olen niin kuin nyt sitten tosi omistautuneesti yrittänyt itse oppia ja just käyttää sitä semmoista aika harjaantunutta kykyä vaan observoida, että usein saattaa olla tilanteessa, missä on viisi äärimmäisen fiksu ihmistä, jotka kilpaa keskustelee, että miten voitaisiin tehdä jostain asiasta tietämättä mahdollisimman kompleksista. Ja sitten se mun tehtävä on vaan, että me voitaisiin myös tehdä tällä lailla, se olisi aika paljon simppelimpää. Ja sitä mä nyt oikeastaan tässä tällä hetkellä opiskelen ja varmaan opiskelen useamman vuoden vielä. Niin se on jotenkin älyttömän kiehtova ajatus se että pystyisi, niin kuin, tai itselläkin on ollut joku sellainen ajatus tavallaan, että miten koko ajan pystyisi saamaan enemmän asioita aikaiseksi pienemmällä määrällä säätöä tai työtä, että asiat niin kuin, pystyisi rakentamaan rakenteita, prosesseja ja ihan yksinkertaisiin niin kuin oman elämänkin asioihin, mutta myös organisaatioihin, missä on mukana ja tavallaan se tehon saaminen siitä omasta ajankäytöstä ulos, niin se on semmoista varmaan, mitä voi seuraavat 100 vuotta tässä miettiä ja tehdä, ja se ei ole ikinä valmista. Ja kun tulee uusia työkaluja ja uusia tapoja ja oppii uutta, niin ja se varmaan vaatii osittain myös sen, että tunnistaa ja tunnustaa itsellensä, että missä on hyvä ja missä ei ole hyvä. Ja sama varmaan niin kuin organisaatioissa, että se jotenkin niin kuin ne funktiot määritellään tarkasti, mutta musta tuntuu, että nyt tällä hetkellä on tosi mielenkiintoinen aika rakentaa firmoja, kun on niin paljon helpompaa nykypäivänä myös rakentaa firmoja, jotka ei ole yhtä työvoimaintensiivisiä kuin aikaisemmin, mutta voi olla kuitenkin erittäin mielenkiintoisia, saada aika paljon aikaiseksi, niin tuntuu, että on semmoinen murrospiste käynnissä, ja se tuskin tulee tästä mitenkään hiljenemään se murroksen tahti. 100% samaa mieltä tuosta, että nyt on paitsi että tämä niin kuin teknologia on, tällä hetkellä on semmoisessa tilassa ja on tullut niin monenlaisia uusia toimijoita niin kuin eri osin yrityksen tekemistä, joiden niin kuin ehkä tämmöinen niin kuin yksinkertaistettu mahdollisuus on se, että sä pystyt vuokraamaan skaalaa. Että sä pystyt niinku rakentaa yrityksiä myös tietysti myös niinku hardware niinku myös fyysisiä yrityksiä melkein niinku softan nopeudella, että se miten tehtaat toimii tänä päivänä ja miten niinku shipping firmat toimii tänä päivänä ja miten server farmit toimii tänä päivänä ja miten white label teknologia tyypit toimii tänä päivänä, niin fiksu yrittäjä pystyy rakentamaan niin kuin aivan käsittämättömällä nopeudella kokonaisvaltaisia brändejä, joilla on niin kuin toimivat serverit ja tehtaat chippaa globaalisti niin kuin tavaraa asiakkaille. Ja se ei niin kuin yksinkertaisesti vaan olisi 10 vuotta sitten ollut millään tasolla niin kuin mahdollista. Ja sitten tuo pandemia kaikessa kurjuudessaan on myös niin kuin aivan mieletön niin kuin opettaja ja tavallaan niin kuin tuhoaa ja niin kuin muuttaa rakenteita, myös semmoisia rakenteita, jotka ei niin kuin, joiden ei ollut tarkoituskaan näin pitkään niin kuin selvitä, että niitä jollain niin kuin keinotekoisella kapitalismin niin kuin funktiolla pidettiin hengissä tai niille löydettiin käyttötarkoitus.
että jos nyt jos on startupeista kiinnostunut ja jos on vaikka jollain kuljalla ollut niin kuin 3 vuotta ajatus tehdä joku startuppi, niin kannattaa huomenna ruveta sitä tekemään, koska se on nyt se aika. Ja mä ehkä vielä vikanöittynä sanoisin sen, että sitten noi kaikkein isoimmat firmat, niin ne on aikamoisen logistiikka paineen alla pitää vaan sen jättimäisen koneiston pyörät tässä uudessa toimintaympäristössä niin kuin hyrräämässä, niin sekin luo mahdollisuuden. Ne ei tule olemaan niin tehokkaita miettimään uusia juttuja seuraavaan parin vuoteen, että nyt vaan kaikki yrittäjät hommiin, nyt on se aika. Joo, se on tosi jännä ilmiö, ja sitten tietenkin se kääntöpuoli siitä on se, että kun nämä resurssit on tavallaan tarjolla, eikä tämä niinku ole vielä, ei vaikuta siltä, että se tilanne olisi näin, mutta se, mikä se periaatteessa voi johtaa, on tietenkin se, että kaikilla on samat resurssit, sulla on tämä globaali shipping-verkosto ja samat serverit, ja sä voit tehdä nettisivut Wixin kautta tai ostaa jostain brändejä Fiverrista, niin tavallaan millä sä enää erottaudut, että mikä tulee olemaan niin kuin tulevaisuudessa se kilpailutekijä, kun kaikilla on melkein sama asset-pohja, jossa tehdä, ja niin tavallaan mitkä on ne, ja paljon on puhuttu siitä, että okei, että se mikä niin kuin on se erottava tekijä tulevaisuudessa, niin on se brändi, on se tarina ja on nimenomaan ehkä se muotoilu siihen sitten, että miten sä muotoilet sen ostokokemuksen tai prosessin tai sen sun organisaation tehokkaammiksi kuin muut. Ja tää tulee olemaan mielenkiintoinen, että sitten kilpailu syntyy myös, koska periaatteessa kuka tahansa pystyy huomenna perustamaan globaali yrityksen. Joo, mä oon samaa mieltä. Mä ehkä näen niin kuin tietyllä tapaa myös, että hyvällä maulla tulee olemaan niin kuin ylikorostunut rooli, koska se on semmoinen asia, mitä on todella vaikea nopeasti oppia, jos jotkut ei opi sitä kivikirvelläkään, mutta vaikka sulla on jonkunnäköinen luontainen niinku kyky siihen, niin se vaatii pitkäaikaista niinku harjaantumista ja jollain lailla mä luulen, että niinku makuasiat niinku tulee eri lailla just korostua siinä, kun niinku tavallaan se niinku tekemisen ja tämmöisten tehokkuuden ja laskentavoiman ja monen tämmöisen niinku aika niinku mekaanisen yritystoiminnan kertoimen tehokkuus on kasvanut ja se on niinku widely available, niin sit se niinku, et tavallaan just se maku, että millä ymmärretään, että miten tehdään mahdollisimman niinku tällainen lainausmerkissä hyvältä maistuvia juttuja, että oli ne nyt sitten niin kuin ravintoloita tai tuotteita tai palveluita, niin se tulee kyllä varmasti ylikorostumaan. Joo, nimenomaan toi on, nyt kannattaa jotenkin ymmärtää populaarikulttuuria ja jotenkin tavallaan sitä kautta se lähtee, että sä ymmärrät sun asiakkaita jotenkin ja ymmärrät, mitä ihmiset haluaa ostaa ja mikä on trendikästä just nyt tai näin, mutta se ei ole helppoa tietenkään, mutta nyt on erittäin mielenkiintoisia mahdollisuuksia, mitä löytyy maailmassa, että se on silleen kyllä erittäin jännä tilanne. Mitä jos miettii, että Apple on niin kuin designin tämmöinen tietynlainen kultainen standardi, tuotteet on älyttömän niin kuin jotenkin pelkistetyn hienoja, käyttöliittymät on käyttö, niin kuin ainakin tavallaan käyttäjäkokemus niissä on varsinkin tämmöisellä ei niin teknisellä ihmiselle, niin se on loistava, se on helppo käyttöä, helppo ymmärtää, niin, ja sitten ylipäänsä kaikki, siellä on mietitty, jotenkin tuntuu, että kaikki on mietitty alusta loppuun, ihan siitä, että saat sen pakkauksen, että miten, siellä on niin ainoa firma, jolla oikeasti on se teippipalanen, millä sä pystyt avaamaan sen boksin, tämmöisiä niin pieniä asioita, jotka kuitenkin loppupeleissä on se kokonaisuus, niin mitä niin kuin esimerkiksi suomalaiset firmat, missä ollaan jäljessä, ja mitä voitaisiin ottaa niin kuin Applelta, jotka ei ole mitään salaisuuksia, vaan on asioita, vaan mitä Apple tekee ihan julkisesti, niin mitä suomalaiset firmat voisi oppia Applelta? No, paljon toki, mutta mulla on itse asiassa vähän tämmöinen erilainen haaste, että mitä suomalaiset firmat voisi oppia suomalaiselta yhteiskunnalta. Et se on ihan maagista, että kun tulee tänne ja sä saat passin päivässä, se on oikeasti helvetin hieno juttu. Tai sä otat, sä teet talokaupat tai tarvitset kotivakuutuksen, niin se, että miten sä kirjoitat yhteen paperin nimet ja se on sillä selvä, ja sitten sä soitat jollekin tyypille ja sä et niin kuin vaihda mitään tilitietojakaan, niin sä oot ottanut sille kodille kaiken maailman vakuutukset. Jos sitä vertaa niin kuin Amerikkaan, miten siellä niin kuin kestää
kestää tuota puoli päivää kirjoittaa paperit talokaupoista alle ja sitten maksaa 10 kertaa huonommasta vakuutustuotteesta ja missään kohtaa ei tule sellainen olo, että niihin instituutioihin voisi oikein luottaa. Niin mulle se on aika iso kysymysmerkki, että mistä se johtuu, että suomalainen yhteiskunta toimii tolleen ja sitten on niin kuin Amerikassa on yrityksiä, jotka toimii yhtä hyvin niin kuin, ja minkä takia sitä Amerikkaa yhteiskuntaa ihan päin helvettiä ja suomalaiset yritykset on välillä vähän niin kuin, että mun mielestä niin kuin, jos suomalaiset yritykset pystyisivät, niin kuin nämä isot kansainväliset toimijat pystyisivät oikealla niin kuin ihmisen kannalta koskettavalla ja niin kuin fyysisellä tavalla niin kuin purkittaa sen skandinaavisen niin kuin hyvinvointivaltion ihmisläheisen tehokkuuden, niin se olisi aivan valtava arvokasta. Ja sitten minulla on ehkä sellainen lisäys vielä, että kun mä välillä taas Jenkeissä kerroin, että hei, niin, että oli aika nastaa, että kävin Suomessa täysin passio vanha, niin sain päivässä uuden. Ja, wow. Ja sitten se aina se niin kuin amerikkalaisen tavallaan semmoinen suoja siihen amerikkalaisuuden superlatiiviin on, no se on teille helppoa, koska teitä on vaan 5 miljoonaa. Mutta sitten se on niin kuin ironista jotenkin, että kaikki nämä jättiteknologiayritykset, jotka pystyy siinä omassa toiminnassa samanlaiseen, niin käyttää nimenomaan sitä isoa skaalaa pystyäkseen sen toteuttamaan, niin sitä kautta mä en myöskään usko siihen, etteikö tämä niin kuin nämä hyvät osat tätä meidän yhteiskuntaa olisi skaalattavissa isompiinkin valtioihin. Joo, ei, se on totta ja jotenkin se on aina virkistävää kuulla ihmisiä, jotka on oikeasti viettänyt aikaa Jenkeissä, kun täällä Suomessa tuppaa helposti tulee vähän kritiikkiä niin kuin kaikkea kohtaa, mitä täällä Suomessa tapahtuu, ja varmasti Suomessa on niin kuin paljon asioita, mitä voisi kehittää ja tehdä paremmin ylipäätänsä, mutta että jos väitetään, että Suomi on tosi byrokraattinen maa, niin ei se niin kuin hirveän byrokraattinen niin kuin ainakaan tämmöisellä henkilötasolla ole, että tietyt luvat ehkä joo, mutta nekin kaikki niin kuin melkein on digitalisoitu nykyään täällä, ja firmoja pystyy perustamaan netissä ihan niin kuin viikoissa tai viikossakin, ja kyllä monet asiat toimii helpommin, varsinkin jos vertaa vaikka Ruotsiin tai Jenkkeihin, missä on yllättävänkin paljon nimenomaan paperisotaa, jota joutuu käymään ihan vaan jonkun yksinkertaisen asian takia. Mutta pystyisikö niin kuin Suomesta viemään enemmän? Sä istut, sulla on hieno tausta, sulla on metsää tuolla ja paljon on loputtu meidän ruokakulttuurissa, meillä on puhdasta ilmaa, puhdasta vettä, ylipäänsä todella toimiva maa. Ainoa, mikä täällä on vähän vaikeaa, että täällä on välillä niin kuin vähän kylmää ja pimeätä, mutta muuten täällä on ihan kiva olla, niin mitä täältä voisi viedä maailmalle? Miksi Suomi ei ole isompi juttu vielä kansainvälisesti periaatteessa? Ja voiko tämä pandemia ehkä olla yksi semmoinen käynnistävä tekijä, mistä Suomi ehkä nousee maailmankartalle? Voisi olla. Mulla on ollut semmoinen vitsi, jota noi skandinaaviset että Suomi on maailman ainoa maa, jolla on valtavasti yrityksiä, jolla on kilpailuetu, mutta ei ole kilpailukykyä. Että siis mun mielestä, niin kuin, jos vaan pystyttäisiin vähän enemmän panostaa ihan perustoimintoihin, markkinointiviestintään ja semmoiseen perusjärkevää tekemiseen ja just siihen, että arvostettaisiin sitä osaamista silleen, että se ei olisi aina se joku serkkupoika, joka teki tämän jutun, koska se on käynyt jotain vähän niin kuin sinne päin. Osuvaa kouluja. Mä nyt sanon tämän tällä vähän provosoivasti, mutta ihan oikeastikin, niin jos mä mietin suomalaisia niin kuin asioita, mitä mä veisin heti maailmalle, niin kuin jotain lukkoja ja suihkuhanoja ja muita, ne toimii vaan niin paljon paremmin kuin amerikkalaiset versiot, että se, että niitä ei ole niin kuin purkitettu vielä niin kuin astetta kauniimpaan muotoon ja niin kuin hyvän myyntiorganisaation kautta niin kuin myyty Amerikkaa täyteen, niin se on mulle ihan mysteeri. Ja on siellä varmasti muitakin kategorioita, mutta on niin paljon tämmöisiä niin kuin äärettömän luotettavasti toimivia niin kuin mekanismeja, joihin niin kuin muotoilijakaan harjoittautunut niin kuin observoimaan kaikkea haptista ja tekemistä, niin aina kun mä niin kuin avaan jonkun perus Abloy-lukon niin kuin Amerikassa tänne tultu, mä oon silleen, että miksei nämä lukot ole niin kuin kaikkialla maailmassa, että miksi kaikki lukot, minkäkään mä oon tekemisissä Amerikassa, on niin paljon huonompia, tai sama suihkuhanajan kanssa. Niin, onko se kunnianhimon
puutetta vai onko se, niin kuin, onko se vaan sitä, että me luullaan oikeasti, että asiat on paremmin siellä tai että miksi, koska tässä on paljon puhuttu ja sitä aina se analogia, että Ruotsi on parempi markkinoinnissa ja viestinnässä ja ne myös vähän rohkeammin vie asioita ulkomaille ja se on varmaan, no paperilla kun katsoo, niin se vaikuttaa olevan totta, koska sieltä syntyy enemmän kansainvälisiä menestysfirmoja, niin ei se ainakaan varmaan vahingossa ole näin, niin onko se vaan meidän jotain tämmöistä vaatimattomuutta tai miksi me ei tehdä Suomesta sitten vaan enemmän näitä kansainvälisiä isoja juttuja? Se on kyllä siis joku meidän niin kuin kansanperinteessä ja tämmöisessä niin kuin keskimääräisessä luonnetyypissä on kyllä aika iso aukko semmoisen niin kuin positiivisen niin kuin myyntityön tekemisessä. Et kyllä se nyt on ainakin yksi semmoinen akseli, mikä usein näkyy. Ja ehkä siinä on sitten, mä en tiedä mikä se balanssi on sitä, että kun kyllä mä usein myös huomaan sitä, että mulla on paljon niin kuin tavallaan kun Suomessa on niin hyvin asiat, niin siihen on vähän myös helppo ehkä sitten tuudittautua ja ehkä sinne maailmalle ei sitten niin kuin halua lähteä tai ei ole mitään tarvetta lähteä, kun sä voit niin kuin suht niin kuin selkeällä ja hyvässä balanssissa olevalla suorituksella niin kuin elää hyvän elämän. Ja se on sinällään niin kuin valtavan hieno juttu, että kyllä sitä nyt toisaalta niin kuin itsekin aina välillä kyseenalaista, että onko semmoisessa niin kuin amerikkalaisessa työnteko lähestymisessä, missä työ on sun elämässä niin kuin 1, 2, 3, 4, 5, 6 ja 7 ja sitten 8 ja 9 jotain muuta, niin että onko siinäkään sitten mitään järkeä. Tässä nyt varmaan on näitä vähän tälleen hajatelmaomaisesti näitä aspekteja, mutta kyllä mua kiinnostaisi niin kuin semmoinen niin kuin selkeästi niin kuin aktivoituva keskustelu vielä niin kuin siihen kansainvälistymiseen ja nimenomaan näiden yritysten, mitkä täällä tekee, on tehnyt pitkäjänteisesti jotain tosi hyvin, niin että jonkunnäköisiä tämmöisiä uuden tyyppisiä kansainvälistymismoottoreita kyllä varmasti tarvittaisiin. Joo, toivotaan, että niitä tulee, koska kyllä se Tämä on kuitenkin aika pientä ja varmaan löytyy se tasapaino sen jenkkityöskentelykulttuurin välillä ja sitten tämän suomalaisen niin kuin hyvinvointivaltion välillä. Yksi tietty esimerkki semmoisesta valtavan menestyneestä kansainvälisestä firmasta on tietenkin Nokia ja sitten kaikki tietää, mitä Nokialle sitten niin kuin puhelinmarkkinoilla kävi varsinkin rajummin sen jälkeen, kun Apple tuli markkinoille. Ei nyt Apple ollut tietenkään millään tavalla ainoa syyllinen siihen, että Nokia kaatui, vaan muuten varmasti vauhditti kyllä sitä omalta osaltaan aika paljon tuomalla parempaa teknologiaa ja parempaa muotoilua. Niin luulet sä, me puhuttiin tänään, meillä oli jakso, joka on tullut ulos Sauli Vilenin kanssa, niin puhuttiin myös siitä, että mikä... Tavallaan S&P 500, kun katsoo, niin firmat vaihtelu joka 10. vuosi, niin siellä top 10 on aika kova vaihtuvuus välillä. Siellä on ainuttakaan firmaa välillä. Nyt on ollut niin kuin poikkeuksellinen, nyt on 5 firmaa ollut vielä siellä niin kuin viime vuosikymmenen jälkeen siellä top 10. Ja Microsoft on ainoa, joka on ollut sitten niin kuin 20 vuotta. Miten sä näet, kun Applekin kun miettii, niin loppupeleissä he myy kuitenkin tuotetta ja sen ympärille nyt synnytetty ekosysteemi, jossa on sitten applikaatiot ja nyt Apple Payta ja Apple Korttia. Kyllähän siinä rakennetaan koko ajan semmoista niin kuin jatkuvuutta tuntuu, mutta miten niin kuin tämmöiset firmat, kuten Apple, luuletko, että ne pystyy jatkuvasti vaan innovoimaan ja pysymään kilpailijoita edellä ja Applen koneet ja puhelimet, ihan sama mitä ne sitten onkaan, voidaan puhua siitä, että mitä ne mahdollisesti voi olla 10 vuoden sisällä nämä tuotteet, niin onko Apple vielä kova juttu 10 vuoden päästä, vai voiko ne kadota ihan kuin kaikki muutkin? No, mun mielipide on, että ne tulee olemaan, että kyllä siellä on vielä niin valtava momentum ja niin uskomattomia tyyppejä töissä, ja tietyllä tapaa Apple on suht pitkäjänteisesti ansainnut kovalla työllä ja kovalla teknologiainvestoinnilla ja kovalla näkemyksellä sen tilanteen, missä ne on tänään, ja
silloin vielä paljon niin kuin tekemistä moneen suuntaan. Ja mua kiinnostaa ehkä siinä niin kuin vieläkin enemmän niin kuin sellaiset tietyt niin kuin toisen seuraavan niin kuin tulemisen firmat. Et vaikka toi semmoinen, mä en tiedä, onko tuttu semmoinen Peloton niminen kuntofirma. Ja sitten toinen on semmoinen Enphase-niminen energiayritys. Niin siinä on kaksi esimerkiksi semmoista firmaa, johon mä oon niin kuin itse sijoittanut jonkun aikaa sitten, kun mä oon vaan nähnyt, että niillä on niin kuin aivan suvereenin hyvä tuote jossain asiassa, mikä on selkeästi niin kuin uutta ja kasvavaa ihmisen käyttäytymistä. Ja ne on ollut niin kuin, ne on ollut tosi, tosi kannattavia sijoituksia myöskin sen takia. Ja ne on sitten, kun sä mainitsit tuon meidän kansallisen ylpeyden Nokian. Että täällä on sitten paljon sellaisia firmoja, joilla on ihan hullu potentiaali. Että siellä on oikeasti, niin kuin, siellä tehdään asioita hyvin, jotka on tosi vaikeita, mutta ne ei muuta ihmisen käyttäytymistä niin kuin massaskaalalla reaaliajassa semmoisella tavalla, että se olisi tässä uudessa maailmassa arvokasta. Ja se onkin nimenomaan nyt sit se, että mä oon suht paljon nyt tehnyt niin kuin siinäkin niin kuin viitekehyksessä hommia, että miten me voitaisiin auttaa näitä huippueurooppalaisia firmoja niin kuin löytämään se uusi kulma, missä nekin rupeaa luomaan alustaa ja tekemistä, joka mahdollistaa uuden tyyppistä arvokasta käyttäytymistä. Joo, nimenomaan. Joo, no, aika näyttää tietenkin, mitä kaikkea tässä ehtii käydä, ja tietenkin niin kuin laitteet voi olla hirveän erinäköisiä 10 vuoden päästä, mutta tuntuu, että Apple on jotenkin niin iso, ja katsoo heidän tutkimusbudjettia ja sitä, miten paljon rahaa Applella on muutenkin, vaan ehkä ostaa firmoja tai palkata parhaita ihmisiä, niin ainakin edellytyksessä on pysyä siellä huipulla. Mutta onko sulla niinku muotoillinen näkemystä siitä, että mihin suuntaan nämä meidän laitteet on menossa? Että 10 vuotta sitten tai 2008-2007 tuli eka iPhone, niin siitä niin kun tietenkin ne on parantunut ne laitteet, mutta se perusidea on vieläkin sama, että niin kun me näppäillään nyt sormilla ja se oli se iso innovaatio, mutta tuleeko tämmöinen iso paradigmi jossain vaiheessa nyt, että siirrytään näppäimistöstä pois, tai tulee enemmän AR, VR, tai tuleeko nämä lasit, mitä nyt tässä on mainostettu aika monta vuotta, että kohta on smart glassit kaikilla, ja sitten ei tarvitse sitä sun tätä, vai minne tämä maailma niin kuin teknologisesti on menossa näillä tuotteilla? Kyllä niitä tulee useampia erilaisia muutoksia. Yksi semmoinen, mikä mua itseäni kiinnostaa, mistä tosi vähän puhutaan, tai mitä tosi vähän tunnutaan, niin kuin kollektiivisesti niin kuin tekevän on semmoinen niin kuin machine learning pohjainen interface, joka kokonaan rakennettaisiin niin kuin semmoisen kontekstispesifisyyden ympärille, että siitä näkee erilaisissa niin kuin softissa niin kuin makeita pieniä heijastumia, että aja autotallilla ja sun auto kertoo, että painat tästä napista, niin autotalliovi aukeaa, tai sä oot lähdössä jonnekin, niin sulle tarjotaan just sitä lokaatiota, mihin sä meet. Ja ne on vaan semmoisia niin kuin pieniä niin kuin alkuheijastumia siitä, missä teknologia on varmaan hyvinkin nopeasti, missä huomattavasti enemmän sun niin kuin koko se käyttöliittymä rakentuu sen niin kuin fiksusti sun käyttökontekstia arvioivan asian ympärille dynaamisesti. Ja siinähän on esimerkkinä yksi semmoinen asia, mikä voi disruptoida tämmöisen niin kuin tänä päivänä aika niin kuin appi niin kuin spesifin niin kuin maailmankuvan esimerkiksi. Ja sitten toinen asia, mikä varmasti tulee enemmän ja enemmän vaikuttaa, on se, että kun tavallaan tämä niin kuin langaton maailma nopeutuu valtavalla tahdilla ja sitten teknologia niin kuin rupeaa enemmän ja enemmän lukemaan meidän biologiaa reaaliajassa, niin sehän tulee olemaan niin kuin ihan valtava muutosmahdollisuus. Ja se on semmoinen aihepiiri, mikä mua valtavasti kiinnostaa. Mä teen useampaa startuppia siinä rajapinnassa, missä niin kuin aika reaaliaikaisesti nähdään meidän toiminnan vaikutus meidän omaan biologiaan. Ja se on niin kuin tietenkin niin kuin
äärimmäisen potentiaalinen ja positiivinen mahdollisuus muuttaa käytöstä, jos sä vaikka syöt niin, että se ei itse asiassa ole sun terveyden hyvää, ja sen sijaan, että sä näet sen niin kuin muutaman viikon päästä vaalla tai 10 vuoden päästä lääkärillä, että se ei ollut fiksu, niin se muuttaa sitä paljon vähemmän kuin se, että sanotaan, että hei, sun näille ja näille arvolle kävi tälleen, ja sitten kun syöt jotain muuta ja niille kävi jotain tosi positiivista, niin se antaa ihan erilaista sapluunaa tehdä päätöksiä ja muuttaa käyttäytymistä. Niin, nimenomaan semmoinen niin kuin välitön palaute kaikista, mitä tekee. Se on varmasti avain myös siihen, että koko lääketieteen ja niin kuin päästään eroon semmoisesta reaktiivisesta pelkästään oireiden hoitamisesta siihen, että pystytään antamaan etukenoisesti oikeita neuvoja ihmisille ja pystytään itse hoitaa itseämme jo sillä, että oikeasti saadaan elämäntavat kuntoon, koska ainakin itseäni häiritsee kaikki nämä suositukset, jotka on kyllä niin kuin, ne on älyttömän yleistäviä. Se on tietty määrä unta, tietty määrä liikuntaa, tietty määrä kaloreita, mikä ikinä se onkaan, niin kyllähän niin kuin ihmiset on aika monimutkaisia olentoja ja kaikilla on erilaiset elämäntilanteet ja erilaiset tarpeet, niin se mikä toimii yhdelle, niin ei välttämättä toimi toiselle. Niin, ja sitten tietenkin kaikki se seuraava skenaario, missä sä laitat nanorobotit verenkiertoon ja saat reaaliaikaista tietoa niin kuin miljoonista ihmisistä ja käytät sitä sitten jotenkin isojen kansantautien ratkaisemiseen, niin jotenkin itse on sen verran teknologia uskovainen ja teknoevangelisti tässä, että tuntuu, että seuraavat 20-30 vuotta tulee olemaan aika huikeeta ihmiskunnalle. Mutta tuntuu myös, että jos tälleen sanoo, niin tulee tietynlainen semmoinen, jotkut on eri mieltä, siitä on niin kuin monta eri mielipidettä, mutta jos katsoo nyt mitä viimeisen 20 vuoden aikana vaan on tapahtunut, niin tuntuu, että aika huikeat seuraavat 20 tulossa. Joo, näin se varmasti on, ja se niin kuin trade-offi on se, että kuinka paljon siitä syntyvästä teknologian mahdollisuudesta ja arvosta pystytään käyttämään ympäristönmuutoksen niin kuin ratkaisemiseen. Nimenomaan. Että tavallaan niin kuin kaikesta tästä nyt nähtävissä olevasta niin kuin positiivisesta radasta, niin ei siitä ole paljon hyötyä, jos tämä maailma palaa meidän ympärillä. Et se on sinällään niin kuin, ja se ohjaa myös mun niin kuin noit sijoituskohteet tosi paljon, että mitkä on sit semmosia niin kuin isoja kattotason niin kuin ympäristöprojekteja. Et esimerkiksi niin kuin kasvisruokapohjaisuus on yksi niin kuin isoimpia liivereitä siinä, niin se on niin kuin mielenkiintoista, että miten nämä kytkeytyy yhteen, että just semmoinen niin kuin terveellisempi malli syödä on myös ympäristöystävällisempi. Ja eikä se tarkoita, mä syön myös lihaa esimerkiksi, että kohtuus kaikessa ja tavallaan niin kuin järki kaikessa, mut just se, että ne rationaaliset niin kuin kestävät syklit on aika pitkälti meidän tiedossa, ja meille tulee kasvavalla ja kasvavalla tavalla myös teknologiaa, joka pystyy kääntämään niin kuin luonnontilaa digitaaliseksi informaatioksi ja olemaan meidän niin kuin käytettävissä, että me voitaisiin toimia fiksummin. Ja sitten ehkä se haaste on just se, että ihmiskunta on keskimäärin ollut huono toimimaan fiksummin informaationkaan varassa. Että sitten tarvitaan jotain fiksumpia ja ovelampia ja kannustavampia nudgeja kuin vaan, että älä polta tupakkaa tai juo alkoholia tai aja isolla bensakoneisella autolla. Ne ei ole toiminut kauhean hyvin. Ei. Joo, ei. Kyllä se pitää saada vähän niin kuin muutettua, mut tuntuu, että siihen suuntaan ollaan menossa. Kysymys on tietenkin nimenomaan se, että ollaanko me ajoissa vai ei. Ja, mutta samaan aikaan se vaatii tietenkin vain yhden mullistuksen, oikeasti ison mullistuksen, jolloin voidaan saada asioita aikaiseksi, että tulee joku fuusioenergia tai mitä tahansa. Ei se tarvitse olla edes niin iso, mutta että tavallaan niin kuin asioita, mitkä on tulevaisuuden tähtäimessä, on niin kuin, antaa toivoa siihen, että vaikka me ollaan tässä viimeiset sadat vuodet tässä pilattu tätä maailmaa aika tehokkaasti tässä sivutuotteena tästä kaikesta mitä, hyvästä, mitä ollaan saatu aikaiseksi, niin meillä on vielä ehkä mahdollisuus ratkaista se ennen kuin on liian myöhäistä. Hei, yksi startup, missä olet mukana myös, mä lupasin, että voin ihan tässä jakson yhteistyökumppanina tämä YouTube, niin puhutaan siitäkin vähän ihan vaan, koska heillä on tosi mielenkiintoinen mun mielestä ajatus siitä, mitä on tapahtumassa ja no tosiaan jakso alussa oli tarkemmin tietoa heistä ja oli jakso yhteistyökumppanuus, mutta tähän liittyy vaan mielenkiintoinen trendi, josta me tullaan puhumaan FytyCastissa varmaan monessa jaksossa vielä.
Ja tämä tuote on siis nyt ihan Suomessa, niin tämä on ihan tämmöinen suhteellisen perinteinen juoma, sitruunan teenmakuinen juoma, ihan ei siinä mitään sen kummempaa, mutta tämä pitkän aikavälin strategia tässä on se, että tähän saisi lisätä sitten CBD:tä, eli tämmöistä niin kuin kannabispohjasta niin kuin, ainetta, josta sitten niin kuin tulee tarkoitus tällä tuotteella on, että tämä olisi niin kuin vasta paino energiajuomille, tämä olisi tämmöinen zen drink tavallaan, ja tämmöinen rentoutumis juoma, niin haluatko kertoa vaan vähän tästä, että miten sä näet tämän? Sä tiedät tästä varmaan enemmän kuin minä, kun sä oot tähän firmaan sijoittanut, mutta onko tämä joku trendi, joka nyt on tulossa? Varmasti. Siis yleinen tämmöinen niin kuin psykoaktiivisten aineksien niin kuin megatrendi on varmasti havaittavissa globaalisti, mutta mua kiinnostaa tämä itse asiassa sen takia, että mä näen tuossa niin kuin aihiossa niin kuin tavan haastaa kolme eri akselia, jotka on mun mielestä jotka ei ihan täysin osu siihen mun omaan maailmankuvaan tai ymmärrykseen meidän biologiasta. Et ensinnäkin musta on supermakeet lähteä haastaa energiajuomia kategoriana ja jotenkin sitä, että miten ne niinku maailmankuvaltaan niinku ruokkii. Sitten mun mielestä on tosi mielenkiintoista lähteä haastamaan niinku keskiolutta niinku rentoutumisfunktiona niinku jollain terveellisempänä. Ja sitten kolmantena musta on tosi mielenkiintoista lähteä haastaa kokista ja muita tämmöisiä niinku tietyllä tapaa äärimmäisen sokeripitoisia niinku rutiineita tai rituaaleja, mitä näihin kaikkiin kolmeen kategoriaan itse asiassa niinku liittyy, niin mun mielestä tuossa on niinku super mielenkiintoiset ainekset vaan luoda joku toimintamalli, joka oikein niinku rakennettuna ja ymmärrettynä onkin niinku oikeasti ihmisen niinku kokonaishyvinvoinnille niinku iso voitto mihin tahansa näistä verrattaisryhmistä verrattuna. Niin, nimenomaan. Joo, se on semmoinen ala, mitä ei ehkä mieti kuluttajana. Siellä on perusvaihtoehdot, sulla on, niinku, sulla on vedet ja sokerijuomat ja alkoholijuomat ja tavallaan yllättävän vähän on niin tapahtunut ehkä innovaatioita nimenomaan. Kyllä kaikenlaista välillä tulee, mutta tämä kaura on ehkä ollut nyt se iso sitten, joka on haastanut maitoa ja nyt niin sitten nämä asiat. Mutta onko tämä niin kuin semmoinen asia, joka on horisontissa, että tämä CBD tullaan niin kuin laillistamaan ja miten sä näet tämän? Ja miten se, niin kuin, se on nimenomaan rentoutumisfunktio, eli ideana, niin kuin, että se ei ole se niin kuin siis sama asia kuin huume sama siinä mielessä, vaan siellä on tiettyjä ominaisuuksia sillä aineella, joka saa sut sitten rentoutumaan vähän samalla tavalla varmaan kuin tietyissä teessä olevaa tai näin. Joo, ja se on näitä voi veivaa niin moneen suuntaan näitä kysymyksiä, kun näissä on niin kuin kaiken maailman kulttuurillisia ja eettisiä ja uskonnollisia niin kuin aspekteja ja mä ehkä näen sen, että me ihmisinä meillä on niinku erilaisia algoritmeja, joista varmaan niinku voimakkain on semmoinen, että me juostaan karkuun semmoisilta asioita, jotka on pelottavia tai epämiellyttäviä. Me juostaan semmoisia kohtia, jotka antaa mielihyvää ja turvaa ja niinku sokerin myrkyllisyys meidän elimistölle ja niinku valtava addiktointi funktioon, niin tälleen rationaalisesti niin kuin tämmöisen, niin kuin, mitä mä itteni kuvailisin, sanotaan, että ihmisen, jolla on niin kuin aina ollut niin kuin hyvä koneisto kyseenalaista olemassa olevia normeja, niin kuin mun vinkkelistä katsottuna, niin mä en tiedä, kannattaisiko sokerin ainakaan semmoisissa määrissä olla ollenkaan laillista, että sen niin kuin kansanterveydelliset niin kuin ongelmat on varmasti niin kuin alkoholin luokkaa tai yli, niin siitä se just sit tulee siihen, että no sitten on joku tämmöinen aine, joka tulee aiheuttaa moneen suuntaan keskustelua ja vääntöä puolesta ja vastaan ja kaikkea siltä väliltä. Ja ehkä mä niin kuin itse haluan vaan tarjota niin kuin parempia
vaihtoehtoja ja jollain lailla syvästi ymmärtää, että mistä ne kokonaisuutena muodostuu. Et mä en esimerkiksi itse käytä päihteitä ollenkaan, ja mä oon silti niinku tän asian niinku puolella tämmöisestä niinku syvästä potentiaalista, minkä mä näen moniin näihin nykyisiin vertailukohtiin verrattuna. Joo, ei, se on mielenkiintoinen pointti tavallaan, että ei mene niinku tekisi hyvää myös käydä sitä keskustelua niin kuin ainakin oikealla tasolla ja kunnon tasolla sokerista, alkoholista. Siis alkoholi aiheuttaa Suomessa ja monessa muussakin maassa, mutta niin kuin Suomessa niin ihan pöyristyttävän määrän todella pahoja asioita, sairauksia. Meillä on todella niin kuin alkoholin ongelmakäyttäjiä niin satoja tuhansia. Ja mikä on todella paljon, jos miettii, niin kuin, miten paljon Suomessa on ihmisiä, jotka ylipäätään saa juoda. Ja jotenkin tuntuu kuitenkin, että sitä keskusteluakaan ei käydä ehkä silleen avoimesti ja kriittisesti. Ja siinä mielessä niin varmasti nyt katsoo uutisia maailmalta, niin kyllä nämä muutkin päihteet tulee tähän keskusteluun mukaan, mikä on varmasti niin kuin hyvä asia, että keskustelua käydään kriittisesti ja mahdollisimman niin kuin objektiivisesti yritetään ymmärtää, mutta se on hirveän latautunut asia tietenkin tämä. Mutta varmasti tähän on tulossa muutos nytten seuraavien vuosien aikana ja tavallaan hyvä, se pitää niin kuin vaan kuluttajanakin ymmärtää, että se on helppo niin kuin mennä vähän tälleen suoraan, kun joku sanoo, että joku liittyy vaikka kannabikseen, niin se on heti niin kuin eka reaktio, tai se on joku huumejuoma tai huumejuttu tai mitä tahansa. Ja ihan sama, vaikka onko se juoma vai mitä tahansa, niin varmaan niin kuin tässä opitaan pikkuhiljaa, että on varmaan eri versioita ja tämä ei ole niin. Ihan kun on varmaan vahvempaa alkoholia ja vähemmän vahvaa alkoholia, niin näissäkin on sitten niin kuin samat erot. Mä en ole mikään asiantuntija mitenkään tässä asiassa, mutta meillä on ollut päihdetutkijoita vieraana ja sitä kautta saatu jotain niin kuin näkemystä siitä, että mitä tämä nyt on. Ja tämä on varmasti muuttumassa tässä lähivuosien aikana johonkin suuntaan ja se on mielenkiintoinen avaus. Ja tämä on tosi mielenkiintoinen tavallaan vaan niin kuin tuosta näkökulmasta myös se, että pääsee haastamaan. Mäkin tykkään itse siitä, jos joku pystyy haastamaan toimialoja, ja jos pystyy haastamaan vielä enemmän kuin yhtä toimialaa samalla, niin se on kahta hauskempaa. Se on mielenkiintoinen kuulonen juttu kyllä, niin saa nähdä, että miten se lähtee. Joo, hei, tämä on ollut erittäin mielenkiintoista kuulla sun ajatuksia. Voisi mun puolesta jatkaa vaikka kuinka kauan, olisi paljon kysyttävää, mutta ehkä pitää vaan tavata face to face tai ottaa uusi podcast jossain vaiheessa, mutta tosi mielenkiintoista kuulla lisää susta ja mä uskon, että moni kuulijakin saa tästä paljon irti, niin tosi kiva, kun pääsit mukaan vieraaksi. Joo, kiitos, kiva kun kutsuitte ja mullekin oli mielenkiintoinen ja energisoiva keskustelu, ja voisi olla hauskaa ottaa vaikka vuoden päästä seuraava etappi, kun puhuttiin niistä startupeista ja siitä mielenkiintoisesta luonteesta, kuinka nopea sykli ne tavallaan menee näitä tasoja, niin voisi olla hauskaa jutella, että missä ollaan joissain näiden aihepiireiden niin kuin ympärillä, mistä tänäänkin keskusteltiin, niin vuoden päästä esimerkiksi. Nimenomaan joo, varmaan. No, maailma on muuttunut viimeisen 8 kuukauden aikana aika merkittävästi, ja mä en enää uskalla ennustaa yhtään mitään, että katsotaan, että mitä ensi vuonna tähän aikaan sitten on ehtinyt kaikkea tapahtua, että jotenkin tuntuu semmoinen tietynlainen epävarmuus ja nyt ymmärrys siitä, että maailma oikeasti voi muuttua aika nopeasti, niin se on ainakin tullut tämän vuoden kautta, ja samaan aikaan tietenkin, vaikka totta kai tämä on kaikin puolin todella ikävä tapaus ja ikävä tilanne ja niin kuin aiheuttanut suurta haittaa, niin se toinen puoli on tietenkin se, että kaikkea uutta nyt syntyy. Ja nimenomaan olisi mielenkiintoista katsoa, että mitä kaikkea semmoista on tullut. Varmasti keskustelu jatkuu. Ja kiitos kaikille kuuntelijoille, katsojille kanssa. Ja tulkaa kertomaan, että oletteko te jo maistanut Zen-drinkkiä ja mikä on tulevaisuuden voittajateknologia. Niin palataan taas seuraavassa jaksossa.